Moikka moi, tervetuloa katsomaan, kun pelaa tuolla netissä vähän sakkii. Siellä nyt ruvettiin heti. Leagues.R rupesi heti. Heti rupesi tota. Oho, mulla oli aika kiire pelata, aika siirto siinä. Niin. Mä rupesi pelaa heti tällaista tota nopeeta sakkia. Se on kova blikstaamaan, joo. Katsotaas tohon noin, mitä tohon tuumailee. Löi sen pois. Tästä nyt tapahtuu? Noin tapahtui nyt kuitenkin. Niin. Pitäisikö tehdä toi? Kovin häppöinen on, mutta saimme tästä pari sakkia aikaiseksi. Hei, haluatko tasapeli? Ei halun. Se olisi ollut aika hauska, jos olisi ollut tasapeli. Nopeastihan se noita heittelee noita siirtoja, joo. Olisi hyvä, että ne olisi niinku hyviäkin. Mutta ei se mitään. Ahaa. Se haluaa nyt pelata noin. Puolta. Ja pitäisikö tuossa vähän vaihdella? No vaihdella, nyt pitää varoa, ettei tule jotain nopeita mattia. No sitä se nyt yrittää kuitenkin. Ei se nyt ihan tolla kyllä nopeita mattia tule tekemään. Jaa. Niin, mitäs mä nyt pelaan? Se on hyvä kysymys. Tuonne lyönti. Sitten mä löysin tosta varmaan tonnekin ja katsotaan mihin tää uni johtaa. Elikkä nyt mä voisin vaihtaa kuningattaren, mutta se ei nyt vaan ole ihan järkevää. Se eri menossa. Tästä nyt tapahtuu oikein. Vähän vaarallista on, koska aika hyvä toi. Aika hyvä on toi aloite nyt valkoisen. Pääsee luomaan nyt uhkauksia vähän liian hyvin. Jospa tää nyt kestäis. Katsotaan taas. No, tää sen suunnitelma on aika huono. Täällä daamitkin vaihdettu se siitä matista ja sitten vähän vaihdellaan. Eli mitäs tässä nyt oli? Pari sotilasta enemmän. Mä nyt teen tämmösen vähän ruman näköisen sotilasaseman tähän. Noin. Ja se halus vaihtaa. Mulla sopii. Niin kyllä, jotenkin tuntuu, että ei kyllä vielä hirveän hyvin. Sori nyt vaan, kun tälleen mennään sanomaan, mutta ehkä se siitä paranee. Ehkä se siitä vähän paranee, joo. Ehkä se tästä vaan paranee, kun pelit jatkuu. Mitäs mä nyt pelaisin? Hyvä kysymys. Mikä ei silleen varsinaisesti hirveästi paranna mun asetelmaa. Eipä tuo ainakaan pitäisi huonontaa. Pitäisikö tää nyt lähteä taas sotilaalle eteenpäin? No ei todellakaan sitä tekee haarukaa. Vai onko se mun voitto? Se voi olla mun voittokin tää.
Oletetaan mun voitto. Oletetaan mun voitto tää loppupeli. Tästä en oleta väärin. Mikään tää on mun voitto, joo. Se ei pääse oikein edes. Edes. Noin. Se on niin sanottu väärä sotilas. Tolla se ei muuta sarku ehkä patin korkeintaan. Sitä vaikea. No niin, kyllä se ajallisesti kyllä hyvin vetäisi, kyllä täytyy sanoa. Ajallisesti hyvin vedetty. Kyllä se osaa nopeasti pelata. Huomannut, että mä en ole edes livenä oikein täältä vitsissä, mutta mä olin kyllä tallentanut tätä. Tallentanut tätä YouTubeen, eli näin. Joo. Tuli niin nopeasti toi peli tossa, että mitäs meillä täällä on? Henry L, Tapani S, Itsef, Nikola Chess. No niin, meillä on kovat joukkuet täällä. Katsotaan Chess Warrior, miten tän aikoo hoitaa. Tän aikoo niin Warrior hoitaa. Miten tää nyt piti pelata? Mä en koskaan muista, mitä tää piti pelata. Toiskaan se on ollut jotenkin niinku... Näin. Näin nyt sit kuitenkin. Katsotaan, miten Warrior on mieltä. Suojaamaan. Sotilasta. Piti oikein vetää hihat tässä ylös. Että tosissaan. Joo. Eiköhän tuohon tulla, jos käväsin tuolla. No, en tiedä mitä tästä tulee. Ei tästä varmaan tule mitään kuin hyvää, mutta jotain sit tulee. Elikkä täällä sitä nyt pellaillaan ja ei halunnut lyödä pois, ihan ymmärrettävää kyllä. Ja otetaan tosta toi. Hyvä paikka tuohon D5 ja sit tornitettiin. Ahaa, tullaan tuolta. Katsotaan miten se aikoo. Tuolla on toi. Yritän hyödyntää ja tässä on tämä diagonaali myös, että siinä täytyy jonkun verran tarkkana hänen olla. Ei mene sitten väärään suuntaan lähettää peli menemään. Ai niin, pitäisi toi nyt sitten suojata oikeasti. Tuo sotilas tuolta. Daami H4. Toi on aika hurja. Se rupee uhkailemaan kohta jotain shakkimattejakin tosta vielä. Aina kun kaupan päälle. Mitäs mä tuon ajan tuolta pois ton kuningattareen, eikö se nyt oikein onnistukaan?
kahdessa ajaminen pois. No, se onnistuu, niin vedetään F4. Se ainakin onnistuu ainakin multa. En tiedä oikein tästä asemasta. Mä en kyllä täysin, en ole kyllä tyytyväinen, mutta onhan tätä ainakin sallittu, ei muuta. Taas toi sakki pois tuolta ja ratsu muutenkin ruutu pois. Niin. Ehkä on tulossa daami. Oho. Ja se haluu tonne pois tuolta häsläämästä ton mun ratsun. Kokeillaan nyt tollasta, en tiedä onko toi hyvä vai huono. On se joku siirto. Diana tota nyt vaihtaa ja avata tuon lähetelty ja sitten tuo diagonaali tuonne D5. Sitten daamikin nyt on vähän ulkona, mutta en mä sitä kyllä oikeastaan pääse kyllä millään uhkailemaan. Ahaa. Haluaisi pelata näin. Tuolla olisi shakki. Siinä ei pitäisi mitään ainakaan heti menettää. Ainakaan ihan heti. Kysymys on, että taisiko ottaa daamin B3 vai A4. Kai me sitä A4 mee. Tämä on vähän huono. Vähän huono tuo on tuolla. Aha, se halusi lähteä tuon kimppuun. Miksi nyt sen halusi? Kimppuun halusi nyt mennä, en oikein tiedä. Miksi se nyt sitä halusi kiusata? Tota mä ehkä vois syödä, kun tuolla on sellainen torni D7. Sitten ton vois ehkä pelata, jos haluais. Mutta ratsu D5kin ihan suht vakavasti mietin. No, jos mä sen ratsun D5 pelaan, ehkä sillä nyt sit mennään. Ehkä sillä nyt sit edetään. Joo. Kaikenlaisia nappuloitsuissa eri puolilla. Haluuks ton hakee? Ehkä haluu. Ehkä se sen hakee. Sitten mulla ideana lyödä toi ehkä B16 pois. Se lyötiin sieltä. Yksi. Siis mulla on vähän liian vähän näitä nappuloita suojelmassa selvästi. Tää voi kyllä nyt, tai ehkä tää on jo kääntynyt minulla huonoksi, mutta se voi tosiaan sitä tehdä. Kääntyy mulle huonoksi. Mutta on mulla ainakin vielä toi uhkaus tuolla olemassa. Löi sinne, mä lyön tänne. Mitäköhän hän nyt tässä laski, kun eikö mun tässä vielä pärjäilee. Onks toi liian paha toi shakki? Ei mun mielestä tuolla oo, mutta tuleeks täällä joku matti?
Taitaa tulla muuta. Taitaa tulla Matti tuolta noin. Mä voin millään suojella. Mä voin millään suojella tätä hommaa enää. Häviö taisi tulla. Mulla on sitten liian passiivisesti nämä mun tornit ja ne ei päässy mukaan hyökkäykset. Hieno peli, hyvä Chase Warrior. Hyvä peli sinulta. Hyvin pelattu. Mutta kyllä nyt on aika lailla jäänyt telineisiin nyt tää meidän pelaaminen. Telineissä ollaan. Vasta kaksi peliä ehtinyt pelata. Telineissä ollaan niin pahasti. NDL siellä yrittää ja jotain. Tiputteeksi vielä alemmaksi? Voiko enää alemmaksi vajota? En tiedä voiko. Psalmi 2.3. Mun pitäisi tietää kyllä mitä siellä on, mutta mä kyllä tiedä. Täytyypä lukasta se tänään. Onko joku teistä lukenut sen? Kuka osaisi katsoa mitä siellä on? Joo, tässä oli tämä muunnelma, jossa muistaakseni jopa sen lyön, niin kannattaa syödä sen ratsulla, jos sen väärässä ole. Nyt sitten on mielenkiintoista, että pitäisikö se syödä kuitenkin sotilaalla. Ehkä kuitenkin. Noin. Tässä on se, että jos mä lyön tuon, niin tulee Dami F6, ja sit se aikoo vaihtaa kuningattaret. Mutta jos mä palaan tällaisen hassun G5 tähän väliin, niin mitäs se sitten tekee? Tulee vähän kiire pelastaa tota G7. Sitten aina voi palata F6, mutta sitten taas kun mä lyön tonne, sit se ei oikein tää ratsu saa kovin hyvin peliä ja alkaa tippua toi E4 myös. Toi voi olla, että toi G5 oli ihan hyvä siirto. Heipä hei kaikki katsojat, pistäkää jos haluatte niin jotain kommenttia. Tarvit turhaa pelätä, että siellä minua häiritsee, että saa kommenteerata kyllä joo. Se tuli tuo siirto. Jaaha. Kiinnostaisi palata lähettiä 3, mutta ei se vaan ole hyvä. Toisaan se aika hauska. Mites se nyt aikoo kehittää no sen nappulansa? Jotenkin. Se ehkä äsken ollut lähettikiekossa parempi, mutta minkä pelasin, sen pelasin. Nyt tuli se F5, mutta on kyllä pakko olla mulle tosi hyvä. Ihan niinku must. Ihan must olla hyvä. Siinä on sotilas syötävänä. Kai mä sen lyön. Niin noinkin saa siirtää. Katoin sitä D5 niin kuin ymmärrettävästi onkin niin kuin luonnollista. Miksi mä syön nyt E4? Mutta eikö niin, siellä on siis H3, se olisi aivan. Joo. No hyvä, että en syönyt. Hyvä, ettei tullut syötyä sitä. No mä olisin kyllä voinut palata Dami D5.
Tuohan se olisi voinut pelkästään pelkäsi lähettiä kuutta, mutta ei sitä kyllä tarvinnut pelätä. Ahaa, näin. Aikoo tulla tonne ja... No, eihän toi nyt huono voi olla vähän vaihdella. Vaihdella pois ja sitten... Pelata vaikka ratsu tonne keskustaan päin. Mitäs se nyt aikoo tehdä? Aikooks tehdä pitkän linnoituksen? Sitä mä tässä vähän mietin, että näinkäs siinä käy. Ahaa. Ehkä se pitkä linna sieltä tulee. Jyrääks se siellä äkkiä? Mä oikein tiedä, mitä mä teen nyt, jos tekee pitkän linnan, mutta onhan mulla aikaa miettiä. Ei tullu, oho. Toi oli ehkä jopa yllätys, että se ei kuitenkaan sitä pelannut. Pelasi näin. Onks toi nyt suojattava vai ei? No, pelataan näin. Näin ainakin ensin ja sit katsotaan. Varmaan tulee B6, niin sit mietitään. Mietitään nyt sitä sitten. Joo, tuli. Kyllä aika jännä tilanne sillä lailla, että oikein tiedä, miten tästä nyt pitäisi edistyä. Mutta. Noin. Ai niin, se voi palata ratso C4 tosiaankin. No niin, siis mä tavallaan tiesin sen, mutta mä... Jäkkiä jyrää kaikki pois. Tekis mieli lyödä tornilla tonne ja sitten ratsosakilla perään, mutta... Se voi hirveän hyvä olla, mutta... Ahaa. Pitäis vaihdella vai mitä meinaa hän? Haska tekisi meille melkein ratsu edellä tuonne, mutta ei se voi olla hirveän hyvä. No tota, mä en kyllä voi millään oikein estää tuo ratsu C4. Vaikka kuinka ärsyttäisi siirto sinänsä. Täytyy vaan mietin tulla takaisin alariville, mutta... Ai se nyt on parasta. Täältä etsii uusia hahloja. Uusia hahloja etsimme sieltä, joo. Lähdetään täältä hyökkäämään. Nyt mä ajattelin täältä sitä pientä vaihtarikauppaa. Mites tää nyt vaihtarikauppa menee? Mä halukkaan ihan kaikkea vaihtaa. Mun lähetitkin on kyllä olla aika hyviä tässä tilanteessa. Tää on kyllä vähän hankala. Se on hirveen hyvä kunkku. Periaatteessa ehkä haluaisi vaihtaa hirveästi nappulaa, mutta kai se tässä on pakko, kun ei tässä oikein lähetilläkään parempaa oo. Tää ei nyt kyllä toimi tää asema yhtään. Pakko lähteä yrittää jotain shakkikuvioa. Osas ohesta lyönnin tehdä. Mä oon hävittä ajalla. Mutta. Oi, tiukka paheli, mutta hävi on tulossa. Ei oikein mitään mahda. Hevi on tulossa.
Toi on liian hyvä toi sen. Ratsu oli liian hyvä. Ei hyvin mene, mutta meidän pitäisi tarvitse kauan kärsikkää enää kuin häviäjällä. Sen puoleen hyvä juttu. Tää vaan hävii, mutta ei kun piti mennä kuninkaan C5. Oikeesti mun piti mennä. Miksi mä en mennyt sitten? Mä en ihan tarkkaan tiedä. Eikö tää nyt niin selvästi? Oikein on ihan varma, eikö tää ihan heti? Kyllä tää nyt aika heti hävii varmaan. Miten tää nyt menee? Kuinkas tää nyt menee? Ja nyt mä hävin. Mutta ei se mitään. Joo. Olisin mä pelillä kävin. Siinä meni jotain vähän pahasti pielesi jossain välissä. Tiukka peli, hyvinhän se psalmi on lukenut hyvin tota. Hyvin tuo lukenut raamatut, joo. Siis me ollaan kahdeksantena oikeesti. Onks koskaan mennyt näin huonosti melkein? No niin. Tollanen ajatusmalli pelistä. Miten tämä nyt menee näin? No nyt on osattu kyllä ainakin noin pyramidit rakennella kyllä aikamoisen hienosti. Pyramidit on nyt hienosti on kyllä rakennettu, joo. Siellä. Oho, antoi tommosen tulla. Tulla se antoi mulle. Eli tuolta pois, tuolta kautta. Tuolla olisi kaksisolttuu suissa siis. Siis Mars Mars. Onko siellä nyt kaksotelasta suissa? Se on tietysti toinen juttu. Mä nyt oikein osaa ajatella nyt oikein. Tietenkin ajatus jossain muualla kuin hyvässä tikissä. Tää on jotenkin tämä aika keinotekoisesti rakennettu asema, tää on mun kuvio kyllä, että tässä kyllä pitää hirveen häppös tässä joo, mutta ei mun pitäis ihan kamalan paljon huonompi asemakaan olla. Ehkä mä otan B5 on pelaamassa tuolta. B5. Sieltä lähdetään, oho. Noin. Mulla toi ihan hyvä ratsu tossa, että sitten jotain iloa ehkä sit kuitenkin. Mihin se ratsu matkaa tuolla? Mä se ei varmaan itsekään tiedä, menee takaisin varmaan. Takaisin menee. Oo, tulkoon vielä kerran takaisin. Jos haluaa. Ei halunnut enää. Okei. Okay. Sitten tämmönen daamimanöveri tonne. Okei. Näin. Mä yritän sitten jättää sen tota. Onks tuo tarpeeksi hyvin suojattu? Eiks mulla kaksi suojaa ja kyllä näitä saa. Otetaan tuolta tonne ja katsotaan miten tässä käy. Ehkä. Nyt ei lähetti. Mietintä lähetti. C5, mutta sitä ei voi pelata. Mites G5, G4, mun perusnakutuskuvio.
On kyllä aika houkuttelevan näköinen tämä G5 pelaaminen. En itse asiassa voinut löydä tuota sotilaa äsken. Noniin. Mä näin sen, mutta mä katsoin, kun ratsu äsken suojaa, sit mä unohdin, kun se liikutti, niin ehkä sen olisi voinut lyödä tuon H3 äsken pois. Mm-hmm. Katsotaan, miten me tullaan, kun yleinen syöttäjä täältä. Mulla on vähän se, niin kun nää on vähän ilmassa nää, koska kukaan ei suojaa. Se voi olla vähän vaarallista. Se voi olla vähän tankeroussia. Hän väisti vaan. Oho. Aika hurja näissä yleensä. Tää on ihan hyvä. Mutta tiedän nyt, onko se nyt hyvä. Aa, tonnekin sai lyödä. Oikeesti. Saiko lyödä? Kyllä kai se sallittua oli. Nyt. En tiedä, mitä tässä pitäisi tehdä. Tuolla on kyllä aika hyvä suojaus, tai siis hukkaus mulla, kun mun tornikin täällä melkein, näissä usein voi uhrata se yhden tota laadunkin, jos ton saa hyvin hyökkäämään, ton toimimaan. Mä haluan ajaa mun kuningattaren pois, mutta ei nyt hirveän pitkälle kuitenkaan. Mutta toi ratsu F4 voi olla ihan todellinen idea ja tulla tota kautta peliin. No, kai se pitää nyt lyödä. Ja sitten tekisi mieli lyödä se pois. Onko se nyt mistään kotoisin? Toi on muuten suissa. Tässä sen jälkeen ratsu tohon ja sitten joku daami H3 matti. No, katsotaan toimiks tää. Kyllä sitä oli kiva kokeilla ainakin, jos ei muuta. Kiva oli uhrata, jos ei muuta sitten saanut aikaiseksi. Tämä ei kyllä periaatteessa näyttäisi toimivan, mutta. Mitä? Jos mä nyt uhkaan sitä mattia, miten se tulee tämän suojaa? Siellä on shakki. Mut mitä sitten? Mitä? Jääkö täällä jotain näkemättä multa? Mua kiinnostaisi tää ratsu, jos mä tein yhden sen rummaatin. Tää voi jopa toimia. Elikkä riskipeli taisi tuottaa tulosta. Noni, uhras vähän. Vähän uhras kamaa. Mut nythän tää on aika selvä, kun mulla ei tarvitse muuta kuin päällä kunkku H8 ja sitten tuota melkein matit tuota. No, toi on kyllä, pitäisikö toi nyt suojata? Hei, me ollaan tuolla melkein matti. Okei, tuollahan melkein. Se alkaa olla siinä se peli. Ratsu D2. Tämä ei vaan toimi. Tekisi mielipäältä kunkku tohonkin, mutta sitten tuolla tornishakilla, mutta se ei taida ehkä ihan riittää. Ehkä tässä on varmempi vaan suojata toi ratsu. Oho. Tollanen siirto. Mutta eihän tää toimi. Onko se ollut kostosakki? Tai ei se ollut sakkikaan. Joo, kyllä onko varmaan se olisi pitänyt yrittää voittaa pikkuhiljalleen. Noniin, 7:ntenä ollaan. Kyllä ollaan nyt aika lailla ollaan kyllä nyt telineissä. Kyllä mä otin kyllä telineissä, ei tästä kyllä mitään tuu. Hyndiällä kuitenkin pelaa silloin vissiin.
synkimistä. Hei, hyvä, nyt saatiin vahvistus. Ai, Chessi saatiin vahvistukseksi. Hieno homma. Nyt meillä on chanssiä päästä vielä nousta ehkä jopa mitalitaistoon. Sun mitali on tärkeää. Se, kun tulee niin apteekin hyllyltä ennen kuin edes melkein ehtii edes siirtää, niin on se aika hurja homma. Tää välillä vähän ihmetyttää tää halu vaihtaa näitä lähettejä. Mutta mulle se käy. F6 sopii mulle. Ja G5 sekin sopii minulle. Oho. Vähän niinku tuntuis vähän siltä, että vähän niinku unohti, että mä voin lyödä tonnekin. Vähän niinku ois unohtanut, että tonnekin voi lyödä. No lyödään nyt pois. Ja ratsu keskustaan. Oho, näytetään vaihtaa. Kyllä se käy. Kun ei tuu tavaksi. Näin tavaksi tuu, niin sopii nyt tän kerran. Shakki. Tornit tulee vähän sisään kutittelemaan ja sit katsotaan mitä sit keksisi. Ai niin, onhan tuo seiskarvisakki, mitä mä tässä rupeaa jotain ihan jäätymään suorastaan. Jäädytään. Jäädytään. Vaihdettaisiko tornit? Kyllähän se mulle sopii. Tiedä ihan, miksi pitää antaa ne paljon näitä sotilaita. Kai joku tarkoitus on. Noin, ja suojataan sekin vielä. Ja eihän tässä mitään hätää ole. Oho, tullaan kuitenkin nyt tänne päin. Mä oon silleen huono, kun ei tässä mitään vastapeliä mustalla. Oho, no nyt rupes vastapeli lähteä soimaan. Joo, Seitsemäntenä. Minä luulisin, että bronssille ainakin pitäisi päästä. No nyt tulee näitä helppoja. Big H. Taas lähdetään näillä avauksilla. Hieman varovaisilla avauksilla liikkeelle. Popsitaan. Ja Halkee haluaisi saada vastapeliä kovasti. Mutta. Itse asiassa tuo ratsu olisi voinut ehkä olla tuollakin ihan mahdollinen. Ratsu voisi tulla tonne. Tämä muistuttaa nyt aika paljon semmoista krobia valkeilla, mitä yleensä pelataan, että käydään snitchaa yksi sotilas, mutta se on ehkä eri erona se, että se ei mun kunkkuasemaa vielä pistänyt ihan nollille. Katsotaan, miten tää nyt menee. No nyt mä pääsen pistämään sen kunkkuaseman nollille. Kuitenkin.
Se on totta se. Pelasi sen kuitenkin sitten pitkän mietinnän jälkeen. Päätti antaa tuon sotilaan tuolta ja lähtee hyökkäykseen. Sillä olisi toi shakki. Se löi ton pois. Sitten tuon ja sillä F7 ja sit jotain. Jos mä ratsulla väistän. Väistetään nyt kuitenkin. Mä saan sen kuitenkin sen ratsun, jos mä sen haluan hakea. Ainakin mun mielestä. Mitäs se Sauli on jotain hyvää tehnyt? Silloin toi lähetysakki on kyllä pikkasen ärsyttävä nyt kyllä täytyy sanoa. Ota sen pois. Vähän varmaan kohta daami kiinni, se, tai voi olla, että se ei ole kohta, vaan se on jo kiinni. Sitä täytyisi kyllä vähän katella, että se ei daami tipu tuolta ihan liian helposti. Toisaalta sillä on daami onneksi tässä, että se ei saa kahta tornia niin kuin tuonne A ja B linjalle liian helposti. Onko sitä tolleenkin pelata? Niin, mä olin kyllä suunnitellut lähettiä F5, mutta se on vähän niinku ehkä huono nyt sitten syystä, että se on vähän niinku kiinni. Vissi lähti johonkin tällaiselle linjalle. Mietin tätä pitkää linnoitusta, onko se jotenkin lähtökohtaisesti häviääkö se. En tiedä, ne kokeillaan. Kiitoksia kannustuksesta, sitä kyllä tarvitaan herkässä lajissa. Jos se syö tuon, joka toki voi olla mahdollinen, sitten mulla on aina mahdollisuuksia ehkä lähteä tuosta D4 puskeen. Ja yritän tietysti E3 vähän uhkailla ehkä tuolta ja jotain tuollaista. Daamishakki. Niin, jääkö se mun daami nyt kiinni? Siis. Mitäs? Siis nyt mä oon ihan häviämässä tän. Mitä mä nyt yhtäkkiä voi olla näin häviämässä tän pelin? Sitä on ihan hävitty. Pitääks mennä tonne sillä kuninkaalla? Aika ankee paikka. Nyt mä hävisin tänne. No, se mitään. Kyllä se nyt hävitä saa. Ja luo oikein B8 asiaa, kun se ratsu B6. Eikö ratsu C6 siitä? Oli se liian vaarallinen. Mä vaan lennän kuin leppäkeihäs. Mennään tuohon Mattiin, mennään, saattihan Mattiin. Se on siinä. Ei, se ei vaan nyt toiminut. Se näytti pitkään, että se voisi toimia, mutta ei se sit toiminut. Ei hyvää päivää. Joo, se oli niinku, melkein niinku olisi kestänytkin ja yhtäkkiä se romahti daamishakilla. Hienostihan se Big H sen hoiti. Mut hei, häviästäni huolimatta aletaan nousee. Onko nousu kohti korkeuksia vuorossa? Kovin on tasasta peliä meillä. Tasaisen väännä pisteet kaikilla. Se on. No on, ei ole helppoa edes täälläkään.
Joo, katsotaan tuleeko kirja vai loppua. Tuo loppu voi olla tulee, mutta tuleeko kirja? Tuleeko Anishia vai jotain ihan muuta? No niin, katsotaan nyt, miten tämä menee. Blood Enkelillä. Tää taitaa ehkä sitä oma niminen käyttäjätunnus, niin tämähän on ihan silleen jonkin verran tuttu pelaaja. Tai siis nimeltä, siis kasvoista tuttu. Kasvoista tuttu juttu. Nyt mä oon varmaan kohta vaihtamassa nyt lähettiä vihdoinkin. Pitäisikö se vaihtaa täältä? Jos se vaikka haluais vaihtaa. Haluaiskohan se vaihtaa? Katsotaan, jos se haluaa vaihtaa. Se on siis välistä, jos se haluais vaihtaa. Sitten taitaa käydä aika huonosti mustalle. H4 lähdetään tuolta sitten vaihtamaan, avaamaan linjaa. Mä haluan heti vaihtaa, koska jos mä vaihdan, niin se torni pääsisi ehkä H-linjalle. Nyt voisi ehkä kohta vaihtaa. Se ei paljon tarvitse ratsustakaan välittää, koska eihän ne ole vain semmosia turhia nappuloita. Täältä sen verran ätäkkiä saa, ettei tarvii ratsuja laskea. Tarvii ratsuja laskee, että kuka niitä syö ja milloin. Ratsula löi ja Matti tuli. Olisi pitänyt löydä tuolla F-llä, että se olisi... Ei kun... ei silläkään voinut löydä. Millä se olisi pitänyt? Tehdä jotain muuta. Okei. Hei, mä oon meidän paras pisteiden keräjä. Silloin yleensä ei mene hyvin, jos Henry ei ole paras pisteiden keräjä. Silloin ollaan aika huonosti sijoittautuneena yleensä. Joo. Mutta ei tässä auta muu kuin yrittää tsempata. Titti. Vammalasta Chess Warrior on kovassa kunnossa. Sillähän hänelle minä hävisinkin. No niin, nyt Hartti. Joo, Berserkkaasta pitää olla mua vastaan. Katsoinko edes mitä mä pelasin? Välillä aina vähän tuntuu, että ne ei edes kato mitä mä pelaan. Ne vaan heittelee. Voi sitä olla ihan väärässäkin. Noin ja tonne ja... Ratsuu ja Dami H5 ja joku Matti tuolta. Ne alkaa sit kaveri harmittaa. Et miksei Daamia vaihtaa? Sit voi alkaa harmittaa. Kun Matti on taululla. Mä ihan ymmärrän, että lähettiä kolmeen, koska toi ihan melkein rohkaisee tohon ratsu G4-jäänkin aika kivasti. No, pelataan tolleen. Hyvällä tuurilla, niin tää on nopeasti voitettu. Ei sakissa ole tuuria, on vain hyviä siirtoja. Mitäs tää nyt menee? Mitäs hän pelaa tuo? Aina tulee tietenkin tonnehan, se on tulossa itse asiassa, juu. Jos siitä lähdetään, niin sinne hän on tulossa. Se sotilaan pois. Ja mä rupeen täältä hyökkäämään. Hyökkäämään, joo. Se pois, mä syön pois. Eikö nythän se voi pelata? Voi että.
Mä näin sen aikaisemmin, mä ei unohtaa sen. Mä piti lyödä tuonne paljon aikaisemmin. Miten mä voin nyt pelastaa itse? Mä varmaan voi. Voi ihan hartsi sentää. Tää on nyt aika toivotonta. Daamiuraksen mä mielellä yrittäisin tehdä, mutta kun ei näistäkään saa mitään. Näistäkään mitään saa. Niinpä niin. Se on siinä. No olipa se nyt aika ankee peli kyllä. Aika heikko oli kyllä joo. Ratsu F4 estettiin ja sitten mä sen mahdollisesti myöhemmin. Ja koko ajan mä katsoin, että milloin mä lyön sinne G2. Toivottavasti sitten loppukirja alkaa. Henrialla on nyt nostanut meitä vähän se. Laitetaan kohta olla tuossa vahvalla kintereillä. No niin, kokeillaan pärjääks mä ajalla vai pelillä vai kummallakaan. Noin ja noin ja noin ja noin ja vielä tosta tollanen, niin katsotaan miten nyt tykkää tästä mun Heikki nelosesta. Heikki 5. Mm-hmm. Tota haluaisi pelata. Jaa. En mä tiedä. Nyt pitää vaan pelata vähän nopeammin. Mutta kyllä tämä 2,5 minuuttia, sekin on pitkä aika. Siinä ehtii tämän miettiä yhtä sun toista. Sun toista ehtii miettiä. Tästä tonne ja katsotaan aluksi lyödä H-lla. Haluaisi lyödä H-lla. Nyt vaihtarit, sinne joutuu laittaa jotain nappulaa väliin ja sitten mä rupean ottaa lisää nappulaa peliin. Mm-hmm. Tonne ehkä tai tonne. Oho. Sieltä tullaan. Avaa kyllä vähän tota peliä mullekin samalla. Oho. No mitäs toi nyt auttoi? Auttoiko se tossa mielessä sitten kovastikin? Tää nyt kyllä oikee suju Matti Marjalta. Ei suju, ei. Joo, lyödä pois. Vähän paha kun kunkku kaikille voi liikuttaa mihinkään. Vähän heikompi homma. Heikompi homma, kun eihän sitä voi siitä mihinkään. Tätä daamiakaan oikein mihinkään. Ja kaikki tippuu kaikkialta. Kaikki mänt. Tässä univissiin tiesi. Viedään pippurit kasvaa pitkälle. Sieltä ja... Ai niin, no. Ei tämä nyt voi hirveän huono tääkään olla. Se olisi mä G7, mulla olisi ollut äsken toi ratsu kiva siitä tuolta, mutta ei tääkään nyt hirveän huono voi olla. Ollenkaan huono ei tämäkään ole, kun daami on kiinni. Aa, se ei ollut tavallaan kiinni. All right. Joo. Jospa se kuitenkin oli kiinni. Mitäs mä tässä haluan tehdä? Se on vähän niinku taivas on vain avoinna.
kaikki on mahdollista. Paljastussakkikin vielä tuli tuolta. Pois lyödään ja sitten joku patti tuolta mulla. Mä annan sille joku patin tehdä, niin eiköhän tästä nyt sit voitetaan. Ei halua lyödä ratsua pois, okei. Mistä se ratsu tekee? Mä otin tosta. No sinne mä oon sit matkalla. Sinne mä oon sit matkalla sinne C6:een. Näin se homma hoituu. Kiitos. No niin. Yritetään pitää nyt vähän joukkueen värejä yllä. Viidentenä ollaan musta heppa. Täältä lähdetään. Orjaan G5-hyökkäykseen. F3. No, se on ihan miellyttävä. Saa niinku, toi saa niinku tota, tavallaan arvostusta osakseen toi. Oho, hän ei tykännyt siitä. Kyllähän tää niinku mairittelevaa mulle on, että ollaan noin kovasti ollaan huolissa, että pitää lähteä F3kin jo pelaamaan. Tuolta kokeillaan. Tuli toi, niin sitten mä tuolta vois pelata ja ahaa, eli tuolta kautta sit kuitenkin. Joo joo. Ratsua vois yrittää pelata jonnekin päin. En mä tiedä, haluanko mä tonne B6 mennä, mutta siinä mä sen kuitenkin siirsin. Tuossa paljastus shakkiin. Mennään tonne ja sitten meillä on toi diagonaali tuolla, niin pääsisikö täältä jotenkin sinne päin tulemaan? No nyt tuli toi siitä, mitä mä odottelin jo vähän aikaisemminkin. Noin vaihdellaan. Varmaan ihan järkevä suunnitelma. Lyödään nyt pois. Täytyy kyllä jossain välissä ehkä tornit. En mä kyllä tiedä, haluuks mä edes tornittaa. Tornitessa on niin vaarallista. En mä halua tornittaa. Tää kunkku keskellä parhain suoja siellä varmaan on. Täältä lähetään ja hän halus lyödä. Okei, sehän sopii mulle. En tiedä oikein mitä toi ratsu tuolla tekee. Pitäisikö mun yrittää tuota tornia viedä tuonne G-linjalle? Se voisi olla ihan hauska. Hehe. Ratsu F4. Tänne mennään. Pois lyödään. G3. Sehän heikentää taas jossakin määrin. Ja mitäs sitten on daamia voisi tuoda sitten seuraavaksi ehkä. Vai onko se lähetti tuohon ja sitten tuonne ja jotenkin tolleen laketiin. Yritetään nyt sillä kuningattarella tulla, jos se jotain antaisi. Joo, tota mä vähän kattelinkin, että tuon se voisi pelata. Sitten ideana painostaa tuo D7. En oikein tiedä, jos mä palmas lähetin tänne vai mitä mä tässä nyt pelaan sitten. Oho! Toihan nyt vaan voi, ei voi vaan olla hyvä. Se antaa mun vaan tulla, että pelas kunku tuossa tornin linjalle. Tää ei vaan voi olla hyvä. Oho.
Mitäs se nyt meinaa tehdä? Uhkaa tonne, okei. Se on yksi shakki, josta kukaan ei kuole. No, ei tää voi olla huono tääkään. Tää ei voi olla huono tämäkään. Keelin avataan ja sieltä tullaan. Jaa, mitäs sitten? Hyvä kysymys, mitäs sitten? Tässä toi daami saada jotenkin parannettua, mutta vaikea löytää sille mitään hyviä hahloja. Pitäisikö saada täältä B7-D7 sieltä H3 ja sit lysähtäis. Jos mun pelata F6, se on aika ruma, mutta sitten ei tarvi miettiä tota niin paljon tota. Lähetin aina sitä suojaustarvetta ja sitten toisaalta niin sitten ei tarvi ehkä E5:kään varoa niin paljon. Jes, se tuon suojaan. E4 suojaaminen. Tuolta tornillansa suojasi hän. Tuli idea, ehkä mä hakee ton nyt sit kuitenkin. Aha, no ratsura ainakin reunassa, jos ei muuta. Ratsu reunassa ja tehot ei voi olla huipussa. Niin, hakeeks hän tuon? Hakee se sen kohta varmaan, joo. Menee vähän se hakuammunnaksi tää pelailu. Yrittää sieltä täältä ja tuolta ja vähän niinku oikein mikä tässä on tullut onnistuvan nyt kyllä just tällä hetkellä. Yrittää jotain hämäystä. Ai niin, siellä on tuo alarmishakki, se on tosi vaarallinen. Voi. Voi olla tosi vaarallinen. Shakki. Aikaa on aika rajallisesti. Joo. Oi, nyt tippu. Nyt tippu. Aika oli vähän se. Musta heppa voitti, joo. Korottu vielä daami, voitti daamikin. Oho, olipas se pitkään tosi hyvä peli mulla, mutta sitten se kääntyi. Jotain siinä sitten jäi parhaita siirtoja näkemättä. Ei auta muu kuin itkumarkkinoilla. Perjantain väsymys, mikä se semmonen on? Onko se joku konsepti? Onko se joku sellainen todellinen juttu vai joku psykologinen hommeli?
vaihdellaan, uhkaillaan ja saadaan mahtavat sotilaat Esa 66:lle. Joo. Hienot on sotilaat, joo. Pitkä tornitus ja sit lähdetään höökiä kohta. Tai miksei vaikka heti. Täältä tullaan. Valmiina tai ei. Tekisi mieli uhrata ja yrittää jotain mattia, mutta tuskin sieltä on ehkä ihan heti mitään mattia tulee. Pitäisikö se jättää tälle diagonaalille, että lähti ehkä tosta ehkä pyrkii mennä vähän eteenpäin. Hän haluaa vaihdella vielä. No on sillä kyllä haluja vaihdella. Pakko se varmaan vaihtaakin, koska muutenhan siellä on vähän liian vaarallista tulos muuten hyökkäystä. Joo, nyt mun alkuperäinen suunnitelma oli vapauta torni G1, mutta onhan se nyt pikkasen hassua, jos sit antais tollaista hyökkäystä vastustajalle. Suojataan nyt toi. Ja sit kuitenkin pelataan näin. Mun väite on, että sit oli hyötyä mulle toi hollinen aukes, mutta se väite voi olla hyvinkin väärä. Se voi olla hyvinkin väärä väite. Täytyy tehdä happikolo kyllä, tuo alarivi on liian pelottava heikko muuten. Okei. Tässä meinaa tehdä jotain. Sakki. Uusi shakki, missä hyöty. Sitä jäämme vielä vähän odottelemaan sitä hyötynäkökulmaa. Ja katsotaan, miten se nyt meinaa tehdä tuolle mun G6-lyöntiuhkaukselle. Niin. Noin vaan hän pelaa. Okei, tässä nyt aikoo tehdä. Noin, hyvä, ymmärrän. No sit mä vähän parantelen täällä. Näin tornin väliin, okei. Totta, sehän on ihan sallittua kyllä. Tästä nyt oikein mitään saa, mutta saat ainakin vähän vaihdeltua nappulaa. Toi on mun idea lähteä tuota painostaa nyt tosta kohta, että sillä on kyllä vapaa sotilas. Sehän sillä on, joo. A5. Jotain hyökkää sieltä hän. Ja. Ja mitäs mä sitten tekisin F5, että voiko sitä ennakoida tai täytyy nyt yrittää hormata E4 F5 pelata. Tai onko se D5? Sekä oikein on hyvä. Tässä saadaan nyt jotenkin daami tonne G5. Ehkä se onnistuukin daami G5. Mitäs se nyt rupeaa tekemään tuota ikushakkiä tuota alariveltä? Okei. Hetkinen, nyt muu tuli kyllä aivo semmonen niinku aivopryt tuli nyt kyllä multa. Tuli kyllä multa aivopryt. Aivan aivohommeli, niin tuli kyllä nyt. Se oli ihan vaan ilmatteeksi sotilaan. Tornikin melkein mulla kiinni ja
Ei oo häppöstä tääkään. Ei oo häppöstä tääkään, ei. Niinpä niin, ei oo häppöstä. Eipä oo häppöstä, ei. Huiman huonoa. Noin pelasi hän, kun siellä mä ajattelin, että mä pelaan vaan näin. Jos mä voin pelata näin. Näin. Näin hän pelaa. Näin. Noin pelasi hän. Mä lähden tosta yrittää viimeistä olikortta vielä. Katsotaan miten tässä käy. Katsotaan miten tässä nyt sit käy. Kaverilla käy. Miten tässä kaverilla käy? Kuka täällä käy ja mitä käy? Tää voi itse asiassa kääntyä ihan hyvinkin mulle vielä. Toi näyttää ihan kivalta siirulta. Joskus ei ollut toi... No ei se torni ole kaksos ollut parempi, ei varmastikaan parempi olisi ollut. Kunkkuasema vähän auki. Kyllä nää tiukkoja pelejä, koska Suomessa on kovin pelaajia. Tosi kovia on kaverit täällä. Joo, sellainen siirto. Kysymys on, että mikä tää on. Onko tää niinku hyvä? Tää on niinku se kysymys tässä vaiheessa. Oliko tää niinku hyvä? Olipa tiukkaa peli kyllä. Kyllä, 13 pistettä, no huheli hei ja aikoihin eletty. Vaikeassa on pisteet, kovissa on. 66 tonne kolmoseen ja 8 pinnaa. Se ei nyt ole ihan mahdoton vielä pariskymmenes minuutissa saada, jos alkaisi mennä. Pantti on kova pelaaja. Joo, eli Lapparat johtaa. Gambitti hieman yllättää vasta kakkosena. Sitten Vammala ja sitten Oulu. No niin, perserkkaus alkakoon. Näin se lähtee. No, pitäisikö täältä ihan tällaista? Tällaista näin, niin tota, katsotaan miten... Aha. Näinkös tätä nyt pelattiinkin? Lähetti suojaa ja sitten aletaan pelaamaan normisiirtoja. Katsotaan minne riittää. Tuolla on ruutu, mihin mä oon menossa. Tai tulossa. Onko se jälkeen joku ruutu, mihin hän on menossa tai tulossa? Sekin on kyllä totta. Onks tornitus turvallinen? Näyttää ihan huikean turvalliselta. Huikean turvallinen juttu toi tornitus. Niinpä niin, sitten mä sit vähän kattelin, että se voisi pelata tolleen niin kuin pelaski. Nyt sille aina katsotaan ratsusakkiä toistaiseksi tuolla, niin... Tää voi mulle ehkä toimia, vaikka mun kukkoisema onkin kyllä erittäin auki. Sitten mulla itseasiassa mä hukkaan tuolta tuommoista haarukkaa myös. Lyödän takas. Noin pelasi hän. Missä ratsu on menossa jonnekin? No, ehkä mä vaan ton suojaan.
suojattu. Sitten me lähdettiin. Noin. D4-aine, jos halutaan, voi pelata. Ja tässä on se vaan, että toi on suojaamaton toi lähetti, joten mä vähän varon, että se pelkää nyt sitä hyödynnettäisiin G3-lla. Haluatko sä nyt, että mä pelaan ton vai haluatko, että mä vaihdan? Ehkä sä haluat, mä pelaan ton. Siinä on hyvä blokkiruutu kieltämättä. Ehkä mä sen vaihdan pois, tosin tuolla oli suissa. Oliko se uhraus? Sitä se kyllä tuskin oli valitettavasti. Tuskin uhraus, luultavasti syöttö. Niin, mutta saadaan nyt ehkä toi. Ehkä mä vaihdan ton pois, ton lähetin tuolta. Se alas antaa mun lyödä, no kyllä se mulle sopii. Mitäs se nyt meinaa? Meinaa antaa kaikki, pistää kaikki asemat ihan hurjaksi. Tuolla on toi, mutta ehkä se nyt ei mua haittaa. Tästä mä voin pelata ratsu H4, mutta se on kyllä varmaan huono, kun se on suojaamaton. Ratsu F4 mä tässä mietin. Haluanko mä antaa sen lyödä sinne? Toi on. Lyönti tonne on. Mutta haitanneeko tuo mitään? Lähdetään täältä hyökkäämään. Mä ihan ymmärrän tuota toriseyhtä. Mikä mun daami voi missään kiinni olla. Nyt kyllä lähtee mun sotilaat kohta vyörymään. Noin. Vaihdattaa vielä noitakin, sehän sopii. Nyt on mulla kyllä aika herkullinen tilanne. Pitäisikö toi pelata eteenpäin? Kahdessa pelaa. Ja sitten. Noin. Lyönti. Ratsu tuonne. Ahaa. Pitäis tässä nyt sit tuolta voisi tietysti vähän putsata tuota noin sivustaa tuolta sotilaista. Toisaalta toi voisi kyllä estää sen sotilaan lyömisen kokonaan tää. Jos mä ratson sakilla, niin se ei varmaan uskalla lyödä, joten mä saan sit ton lyötyä tuolta vähän niinku ilmatteeksi. Ahaa, hän pelas näin. No nyt on kyllä lähtölaskenta alkanut. Mä oletin, että se olisi pelannut jotain muuta. Countdown has started. Se on siinä. No niin, tuli sieltä yksi voitto. Viidentenä kolmosen on 4%. Nyt täytyy alkaa perserkkaamaan ja nopsaa. Että voisi olla maheksi saada kiinni. Katsotaan, miten tää menee, jokerous. No, mä oon kyllä pelannut aina silloin täällä. Mun mielestä tää pitäisi olla mulle ihan hyvä kuvio.
daami F6. Nyt mennään jo aika, voisi sanoa, primitiivisesti shakkia pelataan tässä vaiheessa. Primitive chess. Aika primitiivistä meininkiä. Kuulu mattia tehdään, niin kyllä se aina saa sellaisia primitiivireaktioita aikaan. Haluatko laittaa lähetin välistä? Mä tossa vähän niinku mietin. Haluaa laittaa. Lähettiä. Tielle ja nyt on F-linja ja kyllä mun pitäisi tätä F-5-ruutu kanssa. Ja se on aika paljon kaikkea hyvää tässä asemassa. Paljon kaikkea mukavaa. Mites mä saan nyt toi tuolta nyt toi daamisivusta pelin auki? Sitten mä vähän tässä mietin, mutta ihan heti aukee. Noin. Tässä saada varmaan jotenkin C4 C5 pelattuu. Tuolta jos mä pelaan daamiini. Mulla on se shakki, mutta se ei kyllä paljon auta, kun se laittaa vaan sotilaan väliin. Tämä on vähän kimurantti homma, mitä mä tästä tämän jälkeen edistyn. Tuo voi kai sitä kysyä samaa vastustajaltakin. Aina se tulee tätä uhkaa, että H3 vissiin. On kolmea uhkaa hän. No, nyt tää menee, että kun pitäisi nyt ikana hyökkää. Sellaiseen asemaan nyt on menossa. Hän löi. Mä en nyt uskalla lyödä mitään vielä. Pelataan tää. Ideana tuo sotilassakki toki toi eteenpäin. Se löi vaan sotilaan pois lisää ja sitten me saadaan täältä daamishakki sisään ja sitten me pitäisi saada sitten torni tuot sisään kanssa, mutta sehän onnistuukin. Tää voi mennä nyt kyllä ihan omalla painollaan tää hommeliin. Omilla shakkipainoillaan. No kai sen shakki pitää tehdä, mutta mitä sitten? Se on tietysti hyvä kysymys. Oi voi tätä ajan vähyyttä. Ei tässä kyllä mitään tuu. Eikö tässä mitään jatkoa? Ratsu suissa, kaikki suissa. Daami tullaan takaisin, perutellaan vähän se ja toikin meni vaihtoon ja ratsu tonne ja pois ja valta tullaan ja
aikaa nyt on ihan liikaa. Hetkinen, siellä oli torni B8 shakki äsken, mä en huomannut sitä. Tehän se nyt. Tää voi jopa checkällä riittää tää aika. Jopa checkällä voi riittää aika tässä. Hävitään, mutta oli tässä nyt yritystä. No, eipä niin. Näytin myös pelillä. Myös pelillä hävitti. Oliko se joku patti? Voi että. Tässä ei auta muu kuin yrittää perserkata, mutta ei sekään auta. Tämä ei kuitenkaan ehdi loppu ennen tuota aikaa. Oho, se ei tolla. Kalas voiko sinne mennä? Ei varmaan, mutta olis nyt laillista. Olihan se nyt laillista, mutta ei ehkä järkevää. Shakki, okei. Tästä nyt menee shakki. Pois. Kokeillaan pitkää linnaa, se on hauska näköinen siitä. Hauska siirto. Näin, mikä on tämä asema? Sitä me emme tiedä. Tuolla on shakki. Kuka kuolee? Kaikki kuolee. Kuollaan kaikki yhdessä. Onkin mä tavallaan kyllä tiesin, että huonosti ei tässä käy, mutta piti kuitenkin pelata tälleen. Kuitenkin piti pelata näin. Meneekö tää nyt ihan huonosti? Voiko tässä olla vielä jotain chanssia?
on tässä aika monen sotilasvyöry tulossa. Niin torni tietysti tuonne noin mulla on tulossa nyt sit seuraavaksi. Sehän on ihan mukava paikka torille tuo kakkosrivi. Sinne tullaan nyt heti joo. Mä vissi tämmönen vielä tonne ja sitten hyökätään. Katsotaan menisikö se läpi. Tuo on mennyt jo aika ohi, ettei enää olla kyllä kisassa mukana, mutta kyllä näitä voi heitellä siitä huolimatta. Noin. Okei. Okay. Joo. Sitten ehkä noin. Mä haluan ottaa ton shakin pois, et se ei pääse daamilla shakkaa. Tuo, se voi täältä shakata. No. Me olemme kaikki omissa sarjissamme ihan superkovia. Ihan supereita. Oi, tuolta tulossa. Okei. Se on varmaan ihan hyvä idea. Mutta mikäs tää on? Onko sieltä daami joltain kuviolta? Mites tää daami nyt sijoitus pitäisi tehdä? Daamin sijoitus. Sijoitetaan se jonnekin. Uusi shakki. Vähän ärsyttäviä shakkeja kieltämättä. Kieltämättä. Eikä ehkä niin vähänkään. Ärsyttäviä. Mä hävin tän nyt. Tätä tulee noutaja. Vai tuleeko? Hetkinen toi. Katsoin, että mä tippuin daamiin, mutta ei ihan välttämättä tippuin ihan heti daamiin. Mutta. Katsotaan, mitä täältä tapahtuu. Daamien vaihto luultavasti tulee tapahtumaan. Joo. Näin. Vedän sotilasta pois. Miksi mä en syönyt sitä sotilasta? Mun piti lyödä se pois. Miksi mä en lyönyt sitä sitten? Miksi mä en sit sitä lyödä? Se oli mun ideana. Hassuu. Mutta ehkä mä nyt sit vaan voitan tän loppupeli. Pitää kaikki nappulat vaalella ruudulla, niin ei tarvii varoa, että toi rupes tuot hirveesti uhkailemaan mitään. No oli se nyt aika ruma häviä, mutta... Joo, no. Viidenneksi tultiin tänään. Ei se, niin. Neljäs sija oli aika lähellä tossa ja ei kyllä nyt kyllä voi hyvää joulua nämä pelit taas tänään. Henrialla loput sai ihan hyviä. Mutta oli Kemppes oli näkö aika pitelemättömällä päällä tänään. Joo. Mitäs tää on mun meni tää mun systeemi. Huonostihan tää meni. Pelkst R hoitin ekas, sit tuli parit tappiot ja keskiarvo 2185 oli suoritus, keskiarvo oli 2146. Joo.
En tiedä, vähän tollasta. Mustahevonen, onneksi olkoon, sä olit hienosti mut voitit sieltä. Joo, että tota, sellaista nyt tälle perjantaille toivottavasti oli edes jollakin hupia. Mulla tuntuu, että ei nyt ollut ihan hirveästi hupia tänään. Mutta toivottavasti jollekin teistä oli hupia. Tää ei varsinainen hupiranneke ollut tää, mutta toivottavasti tulee hupiranneke jo periaatteessa, kun tulee tänne kattele pelejä, niin toivottavasti tulee hupia sitten. Ai niin joo. Niin. Niin mä lähdenkin tossa, alkaa lähteä koiran kanssa ulkoilemaan tässä justiin. Niin. Joo, kiitos kaikille, jotka olitte katsomassa. Muistakaa, että pelata hyvin shakkia ja paremmin kuin minä. Ja tästä ei voi muuta kuin pärjätä paremmin jatkossa. Siitä se ainakin tuntuu. Jees. Kiitos kaikille. Moikka moi, hyvää perjantaita.